Mä haluan kertoa meidän osallisuudesta tulevasta tapahtumasta. Osallisuuden ytimessä Eurajoella perjantaina 5.10.2018 kello 10 Eurajoki-salissa Kalliotie 5 Eurajoki. Eurajoen toimarin elokuvaryhmä on toiminut 25 vuotta ja on monellakin tapaa ollut vuosien mittaan kokemustoimijana osallisuuden ytimessä. Näin meillä toimitaan. Saa päättää, missä asua. Saa auttaa toista ihmistä. Mitä osallisuus merkitsee esimerkiksi minulle? No sitä esimerkiksi vaikka, että saadaan osallistua kaikkiin yhteiskunnallisiin asioihin. Pystytään tekemään erilaisia asioita. Ja saadaan tehtyä esimerkiksi vaikka jonkunnäköisiä videoita kuvaamalla ja näyttelemällä, suunnittelemalla kaikki itse. Ja ynnä muuta sellaista kaikkea, mitä siihen liittyy. Ja sitten myös se, että saa päättää itse missä ja miten liikkuu. Ja paljon muutakin. Siihen tulee aika paljon, että jos mä nyt kaikki sanoin, niin tästä tulisi elokuva. Mutta siinä ne suurin piirtein sitten olisi. Saa osallistua esimerkiksi teatteritekemiseen. Työpaikalla toimii kerran viikossa työntekijöiden oma kokous, missä on puheenjohtaja ja sihteeri, joka sitten kirjoittaa kaikki esille tulevat asiat ylös. Ja me päätetään erilaisia retkiä ja tuommoisia, mitä nyt kaikki asiat liittyykin mihinkin sen hetkisiin asioihin ja viikkoihin ja kaikki tuommoisia. Eli me pystytään vaikuttamaan, että tehdäänkö me retket jonnekin ja sitten mitä me tehdään muuta kuin töitä, kun me tehdään aika usein myös muutakin kuin pelkkää työntekoa. Että me vaikutetaan siihen monellakin tapaa ja siinäkin on niin paljon asioita. Että ja sitten vielä semmoinen asia, että esimerkiksi me voidaan myös tätä, koska meidän viikko ei ole pelkkää työntekoa, niin meillä on ihan kaikkea muutakin toimintaa, vapaa-ajan toimintaa, ja, tai siis työpäivän aikana tapahtuvaa muuta toimintaa. Että se on vähän jotain, saatetaan näin loppuviikon puolesta pelata jotakin pelejä, tai mitä milloinkin, vähän tarpeen mukaan. Että ei me joka päivä täällä olla läheskään aina, mutta meillä on niin paljon muutakin juttuja, että että tosiaan jo siinä menisi koko päivä, jos mä nyt kaikki kertoisin. Mutta 25 vuoden kokemuksella meillä on kahta samanlaista päivää, ei ole vielä tullut vastaan. Joka päivä on erilainen.